Kuluttajabisneksessä tehdään kauppaa netissä, mutta mikä on Digin rooli B2B-myynnissä? Digi näkyy nyt strategioissa. B2B-digimyynnissä tavoitteena on asiakkaan keskustelupyyntö, ja sekin ensin vaikka Skypeissa. Ei enää kylmäsoittoja eikä kylmäpalavereita. Digi lämmittää asiakkaan ottamaan itse yhteyden, kun tilanne on päällä. Paljon hauskempaa kaikille. Asiakas tutustuu asiaan videoiden kautta. Videon alla on kerro lisänappi ja siitä alkaa polku eli funneli, joka päättyy asiakkaan kokouspyyntöön. Netti ei saa olla vain ilmaismateriaalin jakoa, pitää myös klaussata palavereiksi. Asiakas päättää koska. Haasteeksi tulee sisällön siirto videoiksi, mutta sillekin on yksinkertainen prosessi. On kokeiltu, toimii.